Hei, minä olen e.etsivä ja minulla on tehtävä. Olen lähtenyt liikkeelle etsimään vastauksia lasten kinkkisiin kysymyksiin. Ja olen luvannut löytää vastauksen tai syön hattuni. Mutta koska se on taatusti melkoisen mauton, en haluaisi joutua syömään sitä. Toivottavasti löydän siis sen vastauksen. Tänään minulla onkin aika erikoinen kysymys edessäni, ja siihen liittyen jopa hieno viitta selässäni. Tadaa! Moi! E-piste etsivä pelastaa maailman! Mitä sä oikein teet? Pelastan maailman. Miten? Ehkä vähentämällä sähkön käyttöä. Miksi sä tulit tänne tollasissa vaatteissa? No, viime kerrallahan te kysyitte, pitääkö meidän pelastaa maailma. Ja jos pitää, niin miten? Ai niin. Muistatteko te, mistä me löydämme vastaukset kinkkisiin kysymyksiin? Joo, sä aloitat aina Raamatusta. Niinpä, ja siihen on hyvä syy. Se on etsivän paras apu. Muistatteko te, minkä tehtävän Jumala antoi ihmiselle heti alussa? Mä en ainakaan muista. Muistatko sä? En. Se oli aika yksinkertainen. Luetko tämän kohdan täältä Raamatusta? Herra Jumala asetti ihmisen Edenin puutarhaan viljelemään ja varjelemaan sitä. Kiitos. Sitten luetaan toinen kohta. Juuri sitä, mikä on kadonnut, ihmisen poika on tullut etsimään ja pelastamaan. Mikä Jeesuksen tehtävä siis on? Etsiä ja pelastaa kadonneita. Juuri niin. Jeesus sanoi myös aivan suoraan, en ole tullut tuomitsemaan maailmaa, vaan pelastamaan sen. Onko maailman pelastaminen siis ihmisen työ? Ei. Entä miltä Jeesus sitten pelastaa maailman? Synniltä. Aivan. Ja kuolemalta. Jeps. Meillä on kuitenkin tehtävä ja vastuu Jumalan edessä, niin kuin me kuulimme. Se on maailman viljeleminen ja varjeleminen parhaan kykymme mukaan. Mutta kaikkialla on ihan liikaa saasteita. Ja se on meidän ihmisten syytä. Niin onkin. Ihmisen itsekkyys, ahneus ja laiskuus tuhoavat tätä maailmaa, jonka Jumala on luonut. Ja se on väärin. Me emme saa saastuttaa tai tuhota luontoa. Mutta tästä huolimatta vain Jumala voi pelastaa sen. Miten? Raamatussa kerrotaan, että Jumala tekee kerran kaiken uudeksi. Siellä lukee, katso, minä luon uuden taivaan ja uuden maan. Huh. Jos me siis teemme parhaamme maailman hoitamisessa, voimme nukkua yömme rauhassa. Toi on tosi kivaa. Aivan. Ja on kiva myös tietää, että vaikken ehkä pysty pelastamaan planeettaa, pelastin sentään hattuni tälläkin kertaa syömiseltä. Eikä tämä pelastamispuuha oikein sovikaan minun kaltaiselle etsivälle. Eihän tämä superviitta edes oikein pysy päällä. Minulle taitaa ihan hyvin riittää tämä etsivän hattu, kunhan en joudu syömään sitä. E-piste etsivä. Otan asiasta selvää tai syön hattuni.